lämee kadulla, päällään kellarissa. Hiljaa tuumimassa, tuopin äärellä miettimässä, elämän syntiä syviä, teidän meiltä kylmiä. Ollen kasvan hajuinen, muuten jalkatikainen, liukset lierin peitossa, muuten liian keitossa. Vähän nousus tuoppi tuo, virtinä lisää keppua juo, lisää hakee hän. Tuoppi toinen on, kohokosta elämän, kun paarin viimein pääsee hän. Hän on Koskinen, Salmi Koskinen. Koskinen. Kanservoinen ryhtiä, Koskinen. Mikko, ei vaihdeta sitä ollenkaan. Vedetään samaa. Vedä se punkkirikki. Hei, vedä se punkkirikki vielä kerran. Niin otetaan late mukaan tämmöinen kuorella. Joo. Latetaan ottaa Koskisen. Vedetään hei, Mikko. Kuuntele nyt sitten. Vedä toisen punkkirikki tuon kerran kerran. Se punkkirikki, mitä vedit alussa. Siinä pitää olla säädellä saatana. Koita vielä kerran. Koita pelkällä Take two. Koskisella. Ei se toimi.